Hei kaikki, mitä teille kuuluu? Toivon, että teillä kaikella menee hyvin. Tänään opin uuden verbin nousta. Minä nousen. Sinä nouset. Hän nousee. Me nousemme. Te nousette. He nousevat. Minä nousen kello 8. Nousetko sinä aikaisin? He nousevat aina ajoissa. Entä sinä? Kerro kommenteissa. Sinä kaikki tältä päivältä. Kiitos paljon. Moikka.